mobiiliteknologioiden tarve on muuttunut dramaattisesti siitä, mitä se oli esimerkiksi 5 vuotta sitten. Se, että tabletit tuli, älypuhelimet tuli markkinoille muutama vuosi sitten isolle yleisölle, niin se teki sen, että enemmän tai vähemmän mobiilimedia ja mobiilimainostus tuli niin kuin liiketoimintamalleihin. Mitä tämä tarkoitti taas isossa kuvassa, niin minkä takia me ollaan sitä paitsi New Yorkissa, minkä takia me mentiin sinne ensimmäiseksi, on se, että niin ekosysteemi muuttui. Digitaalot, mediatalot, mainostoimistot, niiden liiketoimintamallit muuttui. Nyt oli pakko vastata siihen digitaalisuuden haasteeseen, miten ne tuo sen mobiiliin. Ja nyt jos me katsotaan meidän startuppeja, mitä tällä hetkellä tulee Suomesta ja menee kansainväliselle markkinoille, niin sanoisin, että noin puolet on jollakin tavalla media- tai mainossidonnaisia. Ja tämä on se iso muutos, mitä esimerkiksi Suomessa on tapahtunut, koska aikaisemmin meillä oli hyvinkin B2B-painotteisia meidän ratkaisut. Ne oli hyvin teknologiavoittoisia ja sitä kautta mentiin yleensä piilaaksoon, jossa niin luonnollisesti ne mentiin tekemään niin kuin B2B-kauppaa. Mutta tällä hetkellä asiakkaat on enemmän ja enemmän itärannikolla ja muutenkin isommilla markkinoilla.